Miltä viikkotehtävä tuntui? Oli hauskaa. Tosi hyvä. Ihana. Mahtava viikkotehtävä. Yksi kivoimmista kumminkin. Oli. Koko ajan tapahtuu jotain, niin se oli, ei ehtinyt kyllästyä mihinkään. Mikä siinä oli mukavinta? No just se, kun koko ajan tapahtuu, että ei ollut sellaisia tylsiä hetkiä. Ja se kultahipun löytäminen, se oli ihan huikea. Se oli Niin kyllä. oli. Yhden pienen Hei, löytyi. Onneksi olkoon. Kiitos. Yes. Tiedättekö miksi? No. Te olette finaalinelikko. Ei helvetti. Ai. On ollut kutina. Ihanaa. Ai. Elikkä sunnuntaina kaikki on hyvää. Ei helvetti. Oletko jännittää? Niko. Miltäs tuntuu? Ihan sika hyvä. Nyt on perusteltilattu täys. Apua. Tulee varmaan hyvin uni. Oi juma. Oi helvetti. Ei helvetti. Ei siinä ole tätä paskalaa. Käytetäänkö tyttöä kanssa Nyt ei nukuta varsinkaan ja yksi kolme. Tässä on 3 yötä. Nyt rupes pelottaa. Apua. Nyt ihan siis käy. Muuten sä oot päämärkänä oikein. Finaalinen. Tsik, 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 tsik. Tin. Oi hyvä. Pääsen kotiin! Miten sana toi finaali? Niin, sä tulet ihan mutes kylmänä. Onneksi olkoon kaikki hiljaa. Tiedättekö miksi? Silloin me jo tajus jo, että... Ei, mä ajattelin ihan, että jotain Ai, mä tajusin heti. Olette finaali nelikko. Mä odotin sitä. Mä arvasin, kun mentiin jo siinä vaiheessa, että tulee jossain vaiheessakin. Siis tää on niin uusi, mä en siis usko Hyvä, että se tuli tänne, ettei sunnuntaina vasta. Joo. Mä oon ihan vielä ihan niinku uskomatta toi juttu. Jee. Ei helvetti. Siis vaikka mä oon ajatellut sitä, mä en niinku uskonut sitä. Koska varmaan, että Joo. on On ihan viihti siksi tänne. Voi mennä. Ei helvetti. Nyt kuule, hei, ota mikkiä sä lähet tosta ovesta. Miltä tuntuu? Sinä hakkaa nitroja. Niin. Jokainen mies lähtee tosta ovesta, kuvitelkaa edes sunnuntaina. Mutta on siis siellä niitä, just kun mä läksin, kun ottoi se ylös, että kyllä se viikon päästä takaisin jo kotona. No mä sanon kanssa, että että mä yritän pysyä 2 tai 3 viikkoa siellä ainakin, ettei ensimmäisenä tulla. Niin. Siis ihan... Kaverit oli kerrankin oikeassa. Ja sanoin, että mä oon finaalissa. Niin. Kuka ei mua, jos siellä herra. Vau, mulla on ihan ilokyyneleet. Niin.